Ja näin on taisteltu F-liiga-ottelu Classic Eräviikingit Black Boxissa. Loppulukemat tänään Classicille 12-5. Eräviikingeistä päävalmentaja Miro Mäkelä. Aika vaillinaisella kokoonpanolla jouduitte, mutta joukkue kuitenkin osoitti, että oltiin tullut taistelemaan ja laittaa kaikki liikkoon, vaikka numerot onkin tänään tollaiset. Joo, sanotaan näin, että herra koettelee, mutta ei hylkää. Se on varmaan ihan hyvä sanonta tähän kohtaan. Sanotaanko eka ja toka eräkin kuitenkin numerollisesti vielä olitte ihan sillä lailla hyvin mukana. Sitten se pikkasen tuossa kolmannessa repsahti, niin kuitenkin paljon ensikertalaisia ja muitakin jänniä asioita tuossa teidän kokoonpanossa tän illan matsiin. Niin otetaan ne positiiviset tästä matsista, minkälaisia asioita nousisi heti pelin päätyttyä mieleen? No kyllä mun mielestä meidän semmoinen yleisilme oli tänään tosi hyvä ja niin kuin sanoitkin, niin kyllä tultiin tappelemaan tosissaan, että ehkä niin kuin kahteen ekaa kerää, että varmasti ihan ansaitut lukemat tietyllä tavalla, mutta kyllä Classic oli myös tosi tehokas omissa paikoissa läpi pelinkin, että sinällään harmi, että noin vähän repsahti nuo lukemat tuossa lopussa, mutta niin kuin kuitenkin tietyllä tavalla positiivinen esitys kaikkien näiden haasteiden jälkeen, mitä tästä tällä viikolla on ollut. Tänään tultiin aika isosti F-liiga draft-teemalla tähän matsiin. Minkälaisia ajatuksia se Miro Mäkelässä herättää tässä kohtaa? No ihan rehellisesti niin en ole ihan hirveästi uhrannut nyt ajatusta siihen, että meillä on 6 peliä tässä jäljellä ja pelataan isoista pisteistä. Katsellaan niitä asioita sitten pikkasen myöhemmin. Se on 17.5. sitten viimeistään deadline. Ei mitään, kiitos sulle Miro. Jes, kiitos paljon.